Very good morning from Finland, dearest friends. Oikein hyvää huomenta taas täältä Suomesta, rakkaat ystävät. And warmly welcome back into our Ask project. So we are now starting it again after quite a long break because of the conference in United States and all that work what was coming after that. Ja nyt aloitamme jälleen Ask-projektin, joten sydämellisesti tervetuloa tähän jatkumaan Ask-projektiimme. Eli jatkamme nyt tästä taas normaalin ohjelman mukaisesti. Tonight we will have in the evening the webinar which is related to the triangle work, so please welcome at 6. Oh, I'm sorry, yes, it is at 5 p.m. GMT. Sydämellisesti tervetuloa. And that webinar is then coming only in English. Ja tämä webinaari tulee vain englanniksi. We will send for all of you around the world just beautiful day wishes because here in Finland it is just absolutely gorgeous day. It is sun is shining and the birds are singing and it is so beautiful. Täällä etelässä ainakin on mitä mahtavin aamu. Oikein ihanaa aamun toivotusta täältä etelästä. We have been reading in different books because about triangle work there is not only one book which would tell about it. In the esoteric astrology there is a lot of occult work related to triangles, but then there are a lot of quotations here and there in all of the other books. Kolmiotyöskentelystähän ei ole yhtään varsinaista kirjaa, vaan kolmioista löytyy ylipäätänsä kaikesta 24 kirjasta ja pääasiallisesti sitten okkultista työskentelyä kolmioihin liittyen me voimme lukea esoteerisesta astrologiasta. But today we will have from externalization a little bit externalization of the hierarchy from the page 662 on. And we are talking still about avatar of synthesis. Me puhumme edelleen synteesin avatarista ja jatkamme hierarkian jälleen tulemisesta tai ilmaantumisesta kirjasta sivulta 662 eteenpäin. So Master DK continues, Mestari DK jatkaa. You can realize therefore the tremendous and cooperative activity with which the Master K8 and his ashram are concerned. Voitte sen tähden ymmärtää suunnattoman ja yhteistoiminnallisen aktiivisuuden, joka liittyy mestari Kutumiin ja hänen ashramiinsa. The stimulation of that activity comes from two directions. Tuon aktiivisuuden stimuloituminen tulee kahdelta taholta. Necessarily from Shambhala, from the Buddha and from the avatar of synthesis. Etenkin Shambhalasta, Buddhan ja synteesin avataran taholta. And increasingly from the world of men as expectancy, hope and demand combine to make their united appeal. Ja lisääntyvässä määrin ihmisten maailmassa, kun odotus, toivo ja vaatimus yhdistyvät saaden aikaan yhteisen vetovoiman. The ashram or group center through which the Master Moria works is also exceedingly busy. Ashrami ja ryhmäkeskus, jonka kautta Mestari Moria työskentelee, on myöskin äärimmäisen kiireinen. It is obvious to you that as this is a first-ray ashram, the energy coming from the avatar of synthesis will make its primary impact upon this ashram, which provides the line of least resistance.
Teille on ilmeistä, että koska tämä on ensimmäisen säteen ashrami, synteesin avataralta tulevat energian ensisijainen vaikutus kohdistuu tähän ashramiin, joka muodostaa vähemmän vastuksen linjan. There it is scientifically stepped down or broken down prior to distribution to the ashrams of the 5 masters engaged in the work of preparation. Sieltä se on järjestelmällisesti laskeutunut tai murtautunut alas ennen jakautumistaan 5 mestarin ashrameihin, jotka liittyvät valmistelutyöhön. The Christ is working therefore in very close cooperation with the Master Moria and also with the Manu, one of the 3 heads of the hierarchy. Siksi Kristus työskentelee hyvin läheisessä yhteistyössä mestari Morian samoin kuin Manun yhden hierarkian 3 johtajasta kanssa. And these 3, the Christ, the Manu and the Master Moria, create a triangle of energies. Ja nämä 3, Kristus, Manu ja mestari Moria, luovat energioiden kolmion, into which and through which the energy of the avatar of synthesis can pour, finding right direction under their combined efforts, johon ja jonka kautta synteesin avataran energia voi virrata löytäen oikean suunnan heidän yhdistetyllä ponnistuksellaan. So we can remind ourselves there is a triangle around the Christ, which is formed by the avatar of synthesis, the Lord Buddha, and then the spiritual peace. Huomioimme kolmion, joka on mestari, joka on Kristuksen ympärillä, joka muodostuu synteesin avatarasta, rauhan hengestä ja mestari Buddhasta. And this energy of the first ray line via which is pouring through and from the avatar of synthesis is first pouring into the triangle which is formed by the Christ, the Manu, and the Master Moria. So let us remind this line, which is related to the first ray. Ja sieltä tämä synteesin avataran kautta laskeutuva ensimmäinen säde kulkeutuu sitten Kristuksen, Manun ja mestari Morian kautta eteenpäin. So now let us all start to work and meditate. Ja nyt aloittakaamme työmme ja mietiskelymme. Let us first just breathe white light few times and inaudibly sound Om 3 times through our 3 lower vehicles. Hengittäkäämme valkoista valoa ensin muutaman kerran ja lausukaamme samalla äänettömästi 3 Om kaikkien alemman 3 kehon kautta. And then we have a brief meditation and visualization which Master DK is directing us to use every morning prior the other morning meditations. Ja nyt lyhykäinen mietiskely, jonka mestari DK pyytää tekemään ennen muita aamumietiskelyjä. And he says, ja hän sanoo, I would ask you for a few minutes each morning prior to doing the group meditation to rest quietly back in your chair or bed and closing your eyes, link up with your soul and with me, your friend. Pyytäisin sinua muutaman minuutin ajan joka aamu ennen ryhmämietiskelyä nojaamaan hiljaa taaksepäin tuolillasi tai lepäämään sängylläsi, sulkeen silmät virittäytyen ylös sieluusi ja minuun ystäväsi.
You will thus create a triangle of light between your soul, your head center and myself. Luot täten valon kolmion sielusi, pääkeskuksesi ja minun kanssani. Fix and hold this triangle firmly in your consciousness. Kiinnitä ja ylläpidä tätä kolmiota vakaasti tietoisuudessasi. Through the power of the creative imagination. Luovan mielikuvituksen voimalla. And now see this triangle as a solid triangle of light and not just as an outline. Näen nyt tuo kolmio täysinäisenä valon kolmiona, eikä pelkästään ääriviivoina. Visualizing the base of the triangle on the mental plane where Master DK and your soul works. Visualisoi kolmion kanta mentaaliselle tasolle, jossa mestari DK työskentelee, jossa sielusi asuu ja tekee työtään. And the lower point or apex touching the top of your head. Ja alempi piste eli kolmion kärki koskettaen päälakeasi. And now see pouring down via the triangle. Ja nyt näe kolmion kautta laskeutuva valon virtaus. A stream of light, golden in color, like light orange. Väriltään kultaisena, ikään kuin vaalean oranssin värisenä. See this flooding your whole body. Näe sen täyttävän koko kehosi. When you have visualized this as perfectly as possible, then rest back in that light. Kun olet visualisoinut tämän niin täydellisesti kuin mahdollista, lepää tässä valossa. And bathe in it as you would bathe in the waters of the sea. Ja kylve siinä kuten kylpisit merien vesissä. See it permeating every part of your physical equipment. Näe sen läpäisevän koko fyysisen käyttövälineesi, jokaisen osan. And let it do its work without you having any definite ideas as to what should be accomplished. Anna sen tehdä työnsä ilman, että sinulla on mitään määrättyä ajatusta, mitä tulisi saavuttaa. The rest of the activity is in the hands of the Master DK, and you can safely leave it to him. Loppuosa toiminnasta on
mestari Dekon käsissä ja voit turvallisesti jättää sen hänelle. This exercise will aid you in handling your life problem and your service. Tämä harjoitus auttaa sinua käsittelemään elämäsi ongelmaa ja palvelemistasi. Until such time as you enter into that light wherein consciousness awakens, free from the bonds of flesh. Siihen asti, kunnes astut siihen valoon, jossa tietoisuutesi herää, vapaana lihan kahleista. The blessing of your co-disciples is upon you and yours on them. Kanssaoppilaittesi siunaus lepää ylläsi ja sinun heidän yllään. Now we have reached a poised stage. Nyt olemme saavuttaneet tyyneyden tilan. Holding the consciousness steadily in the mind and not just in the head. Ja ylläpitäen tietoisuutta vakaasti mielessä eikä vain päässä. Contact the spiritual triplicity, which is that which hovers over the square. Ota nyt kontakti henkiseen kolminaisuuteesi. Se on tuo, joka leijailee neliön yläpuolella. And radiates the energy of light into this waiting field of active thought. Joka säteilee valon energiaa aktiivisen ajatuksen odottavaan kenttään. And let us say together, ja sanokaamme yhdessä. In the center of the will of God I stand. Naught shall deflect my will from his. Jumalan tahdon keskuksessa minä seison, mikään ei minua isäni tahdosta erota. I implement that will by love. I turn towards the field of service. Minä istutan tuon tahdon rakkaudella, kohti palvelun kenttää minä käännyn. I, the triangle divine, work out that will within the square and serve my fellow men. Minä, jumalallinen kolmio, toteutan tuon tahdon neliön sisällä ja kanssa ihmisiäni palvelen. Let us now focus on our own triangle or triangles. Keskittäydy nyt omaan tai omiin kolmioihisi. Start with the premise that energy follows thought. Aloitamme perustelulla, että energia seuraa ajatusta. Call upon your triangle group members by name with love. Kutsu rakkaudella nimeltä kolmioryhmän jäseniäsi. And we keep about 3 minutes silence to sound the name silently or aloud. Pidämme noin 3 minuutin hiljaisuuden lausuaksemme nimet joko hiljaisuudessa tai ääneen.
Visualize the flow of love and goodwill passing between the members of your triangle or triangles. Visualisoi rakkauden ja hyvän tahdon virta, joka kulkee kolmioittesi jäsenten välillä. Feel the secondary energy and how it changes the square-like etheric field. Tunne tämän toisen säteen energia ja kuinka se muuntaa neliömäistä eteeristä kenttää. Visualize now the flow of spiritual light passing between the members of your triangle or triangles and descending from one of the Buddhas of activity. Visualisoi nyt henkisen valon virta kolmiosi tai kolmioittesi jäsenten välillä. Tuo valo, joka virtaa yhden aktiivisuuden Buddhan kautta. Recognize this light of illumination and contemplate when the eye is opened or is illumined. Huomioi tämä valaistumisen valo ja pohdiskele, kun silmä on avautunut, kaikki on valaistunut. And we recognize how it brings light into the square-like etheric field. Ja huomioimme, kuinka se tuo valoa neliömäiseen eteeriseen kenttään. Be aware how triangles every time become etherically more living when you contact with your triangle members. Ja ole tietoinen, kuinka kolmiosi tulevat joka kerta eteerisesti elävämmäksi, kun otat yhteyden kolmion jäseniisi. Link now your triangle or triangles with a global network of golden triangles. Yhdistä nyt mielessäsi kultaisten kolmioiden globaaliseen verkostoon. And realize that the network of triangles is under the eye of the great Shambhalic triangle, the three Buddhas of activity in Shambhala. Huomioi, että kolmioiden verkosto on suuren shambhalisen kolmion, kolmen aktiivisuuden Buddhan silmien alla Shambhalassa. Realize that in times of emergency within humanity or upon the planet, the Buddhas of activity can energize the triangle's network for protective purposes. Oivalla, että hätätilan vallitessa ihmiskunnassa tai planeetalla aktiivisuuden buddhat voivat energisoida kolmioiden verkostoa suojelutarkoituksessa. And ponder on what this fact means for yourself and in your triangle work. Pohdiskele, mitä tämä tosiasia tarkoittaa itsellesi ja kolmiotyöskentelyssäsi. We attempt to recognize this living connection with our triangles, with a network of global triangles, and with the three Buddhas of activity in Shambhala. Pyrimme tunnistamaan tämän elävän yhteyden kolmioittemme, globaalisen kolmioiden verkoston ja Shambhalan kolmen aktiivisuuden Buddhan välillä.
from the book Rays and Initiations. Kirjasta Säteet ja vihkimykset. The triangles of light and goodwill are essentially invocative. Valon ja hyvän tahdon kolmiot ovat periaatteessaan kutsuvia. They constitute the ABC of the coming science of invocation. Niistä pohjautuu tulevan invokaation tieteiden ABC. Their strength is dependent upon the depth of feeling. Niiden voima tulee johtumaan tunteen syvyydestä in the one case yhdeltä osaltaan and the strength of the will in the other ja toiselta osaltaan tahdon voimasta with which they are created, jolla ne ovat luotu. Let now your spiritual invocation to be heard on high when we say sound the great invocation. Anna nyt henkisen kutsusi kuulua korkeuksissa, kun lausumme suuren invokaation.
See now the global network of golden triangles covering the entire planet. Näe nyt kultaisten kolmioiden globaalin verkoston, joka kattaa koko planeetan. Endeavor to realize the factual nature of this great living spiritual organism. Pyri oivaltamaan tämän todellisen suuren elävän henkisen organismin luonne. It constantly substance and underlies the world affairs. Se jatkuvasti seuraa maailman toimien alla ja sen tukena. See it as a growing vital reality of such life and potency that it can break through or break up all limiting outer cleavages, and by the very force of its interior life eventually externalize itself. Näe se kasvavana, vitaalisena tosiasiana, sellaisena elämänä ja potentiaalina, joka voi särkeä kaikki ulkoiset erillisyydet ja sisäisen elämänsä voimasta lopulta saattaa itsensä ilmestymään ulkoisella tasolla. Visualize at least 100,000 living triangles functioning within the square-like etheric body of Earth, transmuting it into triangular. Visualisoi ainakin 100 000 elävää kolmiota toimien maaplaneetan nelimäisessä eteerisessä kehossa, muuntaen sitä kolminaiseksi. Attempt to see Earth as a sacred planet and humanity redeemed. Pyri näkemään maa pyhänä planeettana ja ihmiskunta vapautettuna. And let us sound now the sacred word Om 3 times. Lausukaamme nyt pyhä sana Om 3. Sustain the circulation of love and light flowing through your triangle or triangles. Ylläpidä rakkauden ja valon virtausta kolmion tai kolmioittesi kautta. Thank you, dearest friends, for your participation and for your presence. Kiitämme jälleen kerran osallistumistasi ja läsnäolostasi. Let us hear again tonight at 5 p.m. GMT. Ja kuulkaamme jälleen kerran tänä päivänä vielä kello 20. Have a beautiful day or night. Namaste, lots of love from Finland. Oikein ihanaa päivää kaikille. Paljon rakkautta täältä etelästä. Namaste.